TPS kasvatti Niklas Moisander. Mukava nähdä miestä täällä Turussa. Mitä kuuluu? No kiitos. Ihan hyvä kuuluu, että meillä on pieni tauko peleistä, niin kiva päästä perheen kanssa käymään Turussa ja tietysti sit tulla katsomaan Stepsin peliä maanantai, niin mukavaa olla aina Turussa kotona. Sinä pelaat nyt toista kautta Malmössä. Miltä pelaaminen tuolla Ruotsin maalla on maistunut? No ihan hyvältä on maistunut, täytyy sanoa, että iso seura ja tosiaan kun mä menin sinne, niin europelit houkutteli ja sitten me onnistuttiin yhdessä niin saavuttaa se, että päästiin Champions Leaguea, niin ne oli tietty sellaisia pelejä, mitä ei enää ehkä odottanut tässä ja sitten pääsisi kokemaan, niin se oli hieno kokemus ja nyt tosiaan toinen kausi menossa ja koitetaan voittaa mestaruus ja päästä taas europeleihin, että siinä mielessä on viihtynyt tosi hyvin kyllä. Niin, siellä tuli mestarien liigassa Chelsea ja Juventus vastaan, niin nuo on varmaan sellaisia pelejä, mistä on aikanaan pikkupoikana unelmoinut. Joo, ehdottomasti. Ja aikaisemmin uralla mulla oli onni, että on päässyt pelaamaan Champions League-pelejä, mutta niin kuin mä sanoin, niin tässä jäsen ei välttämättä enää, kun lähdin Saksasta, niin en odottanut välttämättä, että tulee enää hirveästi Champions-pelejä pelattua, mutta siinä se näkee, että kaikki on mahdollista. Ja se oli tosiaan hieno kokemus, että kyllä ne on tosi erityisiä pelejä. Aika erityinen oli tuo loppuratkaisu tuossa Ruotsin pääsarjassakin viime kaudella, että ihan viimeiseen peliin asti saitte jännettä ja tasapisteisiin päädytte AIK:n kanssa ja paremmalla maalierolla sitten mestaruuden voititte, niin minkälainen fiilis oli, kun mestaruus varmistui? No se oli tietty hieno fiilis, että täytyy muistaa, että korona oli joka puolella ollut viimeiset pari vuotta, niin meillä oli sitten stadion täynnä ja sitten tietty, kun peli loppui, niin ihmiset juoksi kentältä, että sitä faneja on kaivannut tietty futiksessa yli kaiken, että mun loppuaika Saksassa, että siellä ei paljon sitten faneja ollut, niin se oli kyllä hieno kokea ja tietysti mestaruus aina mestaruus, että se oli hieno kokemus ja koko kaupungille seuraa tärkeä juttu. Nyt ollaan täällä Kupittaan puistossa, tuossa vieressä komeilee Veritas stadion. Jos palataan aikakoneella 19 vuotta taaksepäin kevääseen 2003, niin muistatko mitä erityistä tapahtui 15. toukokuuta 2003? Siitä on pitkä aika, mutta kyllä veikkaisin, että se oli Veikkausliiga-ottelu Veritaksel Interi vastaan derbi, joka me voitettiin. Ja jos mä pääsin pelaa ja se oli vähän ennen kuin lähdettiin sitten Henkan kanssa ajaksi, niin se on kyllä yksi hienoimmista muistoista uralle edelleenkin, että taisi olla Veritaksen, oliko se eka ottelu Veritaksella, niin siinä mielessä historiallinen derbi ja kaikki muuta. Ja ehdottomasti yksi hienoimmista muistoista edelleenkin ura-aika. Siitä on tosiaan melkein parikymmentä vuotta, kun lähdit Tepsistä maailmalle, niin onko kuinka paljon tullut TPS:n edesottamuksia seurattua tuolla maailmalla, kun olet pelannut? Aina on tullut seurattua, että ehdottomasti, että tepsiläinen, mä oon henkeä ja vereä ja sanot, vanhemmista se on tullut ja vanhemmat on tehnyt kans koko elämänsä Tepsi eteen töitä, että kyllä se on niin kuin ihan vereissä tullut, kaikki vuodet seurattuu kyllä tarkkaan, että miten Tepsillä menee ja aina toivoo parasta Tepsille, että kyllä se on edelleen niin kuin tärkeä seura ja mä tuun ikuisesti muistaa, että se on kasvattajaseura ja ollut tärkeä osa sitä, että mä pääsin ulkomaille. Miten vieläkö houkuttaisi jonain päivänä vetää TPS:n pelipaita päälle ihan oikeassa ottelussa? Niin, tämä on hyvä kysymys. Mä aina sanonut, että mä en sulje sitä ovea ikinä. Mulla on sopimus nyt tämän kauden loppuun, eli joulukuuhun asti, ja sitten täytyy katsoa, että miten siitä etenee eteenpäin, jos etenee. Nyt mä oon siinä vaiheessa uraa, että mä menen ihan vuosi kerrallaan, ja täytyy katsoa myös, että missä kunnossa mies pysyy ja näin edespäin. Mutta niin kuin sanoin, en sulje sitä ovea, että tepsipaita on kyllä hieno juttu ja osa sydäntä ja näin edespäin, mutta en voikaan luvata, että tulen pelaamaan enää. Kaikki on auki vielä. Pelejä on ehkä enemmän takana kuin edessä, niin onko tullut ajateltua jo peliuran jälkeistä aikaa millään tavalla? On ehdottomasti tullut mietittyä, että niin kuin sanottiin, niin pitkä ura takaa ja edelleen menossa, mutta sitten kun se hetki tulee, että pitää lopettaa, niin varmaan ensimmäiseksi otan ihan pienen tauon, että ihan anna keho levätä ja niin kuin miettiä kunnolla, että mitä mä haluan jatkossa, mutta kyllä mä uskoisin, että jossain roolissa jalkapallon suhteen tulee tehtyä töitä, että se on mun ensirakkaus ja edelleenkin rakastan laji yli kaiken, niin varmaan jonkun sortin rooli jalkapallossa tulee olemaan, mutta niin kuin sanoin, niin kauan kun mä pelaan, mä keskityn täysin siihen, että mä otan pienen breikin ja mietin, että mitä sitten tulevaisuudessa, mutta vaikea kuvitella elämää ilman jalkapalloa kokonaan. Mikä tässä jalkapallossa kiehtoo sinua?
Se on vaikea sanoa. Mä aina sanon, että se oli niin kuin ensirakkaus. Heti ensimmäisestä mä muistan, kun mentiin Henkan kanssa, veljen kanssa niin reeneihin, niin se vaan oli jotenkin, että tämä on se juttu. Ja sitten on tietty, on ollut onnia ja tietty tehnyt paljon töitäkin se eteen, mutta onnia, että on pystynyt pelaamaan pitkä ura ja ulkomailla ja pystynyt niin kuin monta unelmaa, on käynyt toteen, niin se on tietty entisestään vahvistanut sitä rakkauslajia. Ja siinä on jotain hienoa ja niin kuin mä sanoin, fanit on tärkeä osa sitä, että ihmisiä kiinnostaa jalkapalloa, että voi pelata niin kuin yleisö edessä ja niin kuin, yhteisiä muistoja tehdä sitä kautta. Niin se on vaan hieno laji, kuningaslaji.